tervetuloa seuraamaan. Minä olen lääkäri Ari Miettinen ja tänään puhun B6-vitamiini myrkytyksestä. Sen yliannoksesta on nimittäin oikeasti alkanut tulemaan ongelma, kun synteettistä B6-vitamiinia nykyisin lisätään vähän joka paikkaan. No, sitä on tietenkin energiajuomissa, kaikissa, jopa muroissa. No, lisäravinteessa hyvin yleisesti tässä on magnesiumvalmiste ja B6-vitamiini. Tässä on D-vitamiini plus B6-vitamiini. B6-vitamiini eli pyridoksiin tieteelliseltä nimeltä. Sen saantisuositus virallisesti on vain 1-2 mg vuorokaudessa. No, se on tietty pienehkö, mutta se kun on vesiliukone vitamiini, on ajateltu, että sitä voi lisätä vaikka kuinka paljon ruokia. Ja ainakin 500 mg asti vuorokaudessa olisi turvallinen. Toki tietää, että tuo yli, jos saa sitä pitkään aikaa, niin silloin tulee oireet joka tapauksessa. Mutta tässä on tällainen erikoisuus. Tämä osui minun silmään muutama vuosi sitten ja vuonna 2017 näkyy olevan ensimmäisiä aika moniakin tällaisia tapausselostuksia ihmisistä, jotka juoneet jotain energiajuomia ja syöneet lisäravinteita, saaneet muutaman 10 mg B6-vitamiinia synteettistä muotoa. Ja se pitäisi olla vielä turvallista. Mutta he ovat siihen saaneet reilut oireet, neurologiset oireet. Ja ne neurologiset oireet on loppuneet, kun tämä B6-vitamiini ylisaanti on lopetettu. Oireena tuosta B6-vitamiini myrkytyksestä tulee hienolla nimeltään perifeeristä sensorista neuropatiaa. Raajoissa puutumista molemmilla puolilla, polttavaa tunnetta, tikkuilua, poltetta. Eli tuntoaisti häiriintyy ensimmäisenä. Mutta lisäksi tästä on kuvattu paljon, että on paljon reilumpia oireita. Kävely käy jo vaikeaksi. Ja lihasten koordinaatio ei toimi. Ataksiaksi sanotaan hienolta nimeltään. Pahoittelen, tässä minulla lähteenä on Wikipedia, mutta tässä oli hyvin lueteltu nuo. Mutta yksi kiinnittäessä minunkin huomiota, Megavitamin B6-syndrooma. Tätä nimeä minä en ollut tälle yliannokselle kuullut aiemmin. Tästä mekanismia ei kovin hyvin vielä tunneta, mutta tämä tieteellinen artikkeli vastaa siihen, mitä tapahtuu. Tämä on jo vuonna 2004 julkaistu, eli tämä on sinänsä jo vanhaan tietoa, mutta tässä siis rotille annettiin yliannos B6-vitamiinia, ja rotalta voidaan tietysti lopuksi leikellä näytteeksi. Katsotaan, mitä niille kävi. Rotila ja pyridoksiini on siis tämän tieteellinen nimi, ja tuottaa neuropatiaa, eli ongelmia niissä hermosoluissa, ja siellä nähtiin selkäytimessä dorsaalisen ganglionekroosia, eli hermosoluja kuoli. Ja sama kävi perifeerisille tuntohermoille. Eli ne alkoi kuolemaan poikkeen tai ohenemaan, kutistumaan. Tästä oli heillä myös hyvät kuvat tässä tutkimuksessa, mutta ne oli maksumuurin takana, niin niitä minä en voi laillisesti näyttää, niin tällä kertaa en riko lakia. Mutta tämä rottakoe sopii siis hyvin tuo, että juurikin tuollaiset oireet tulee myös ihmisille, eli ensimmäisenä nuo tuntoaistiongelmat ja sitten jo liikkumisen ongelmat, todennäköisesti ainakin sitten kun selkäytimeen alkaa tulla hermosolujen katoa. Eli mikä pikkujuttu tämä ei itse asiassa ole. Mistä tämä sitten voisi johtua, että tällainen vesiliukonen vitamiini yhtäkkiä alkaa tekemään itselle myrkytysoireita, joita aiemmin ei ollut ihmiselle juuri nähty? No, tähän ensinnäkin liittyy se, että edes kemiallisilta ja rakenteeltaan tämä B6-vitamiini ei ole täysin yksi käsite. Se on ryhmä aineita, eli tämä synteettinen voi olla kemiallisesti erilainen. Mutta yksi tärkeä, joka liittyy muihinkin aineisiin, luonnossa nämä vitamiinit esiintyvät aina tiettyjen muiden aineihin kanssa. Ja ihminen pystyy niitä hyödyntämään paljon paremmin kuin tottunut saamalle siinä muodossa. Mutta sitä synteettistä muodosta tulee paljon helpommin ongelma ja yliannoksia. Ja siis vesiliukoisesta vitamiinista voi tulla myrkytys. No sitten totta kai meidän ruokavalio voi vaikuttaa tuon myrkyllisyyteen. Me syödään hyvin paljon
höttöhiilaria ja sokeria ynnä muuta, ollaan metabolisesti sairaita herkästi. Mutta yksi mielenkiintoinen, mikä voi altistaa tuolle yliannokselle, on todennäköisesti, tai mahdollisesti, en tiedä, ei tiedä vielä kukaan, jonkun muun aineen puutos. Tämä olisi analoginen parinkin asian kanssa. Ajatellaan vaikka kalkkia. Meille kymmeniä vuosia puhuttiin, että kalkki on tärkeintä, luustolle syö maitotuotteita ja syö kalkkitabletteja ja luusto tulee vahvaksi. Mutta sinne unohta kertoa yksi asia. Aina 3 kalkkimolekyyliä kohti elimistö tarvitsee 1 magnesiummolekyyli. Ja meidän ruokavaliossa itse asiassa magnesium ei ollut aiemmin ongelma, mutta sitten magnesiumpitoisuus alkoi laskemaan. Ja suhteessa siihen kalkkia oli paljon, tai on edelleen. Ja itse asiassa silloin, kun elimistö saa ylimääräistä kalkkia ja magnesiumia puuttuu, niin elimistö alkaa käyttämään sitä kalkkia lähinnä niin, vaikka verisuonien seinämiin tai munuaiskiviin. Eli se ei mene sitten luustoon. Toki tähän liittyy muitakin asioita, niin kuin D-vitamiini ja K2-vitamiini, mutta liittyy myös tuo magnesium. Toinen esimerkki, kupari ja sinkki. Me saadaan kuparia varsin hyvin, koska sitä on meidän vesijohdossa. Vesijohto vedestä tulee. Mutta sitten meidän sinkisaanti on laskenut. Maaperä köyhtyy sinkin suhteen, koska sitä ei lannoitteessa sillä tavalla lisätä. Ja muuten joskus aiemmin meillä oli sinkkipäällysteisiä teräsputkia vesiputkina. Nykyisin ei ole. Niin sinkisaanti on laskenut. Ja silloin tämä kupari tullut itse asiassa jopa ongelmaksi. Silloin jos kuparia on yli, niin se hapettuu elimistössä. Kiertyy lähinnä haitaksi soluihin, mutta tähän tietysti ei me voida siihen kuparin saantiin vaikuttaa. Mutta siitä on paljon myös suomalaista tutkimustietoja, jota on esitellyt, että se sinkisaannin nostaminen on tärkeä. Ja myös lapsilla, koska se vaikuttaa lasten kognitiiviseen kehitykseen. Ja tästä nimenomaan suomalaiset tekijät kuuluisan tutkimustyön joskus sitä esitteli. Eli tähänkin voi liittyä jonkun muun aineen puutos, joka altistaa. Mutta... Tämä on kyllä onneksi helppo ratkaista. No muut, mitä on joskus katsottu, on paljon monimutkaisempia. Älä osta niitä valmisteita, lisäravinteita, ynnä muita patukoita, muroja, energiajuomia, joihin on lisätty B6-vitamiinia. Siinä vaiheessa, kun kuluttaja äänestää lompakolla, niin se asia alkaa vähitellen muuttumaan. Eli se synteettinen B6-vitamiini ei ole ollenkaan niin turvallinen, mitä annetaan. Tai mitä luultu, tai suuri osa luulee vieläkin. Itse ainakin valikoin näitä valmisteita sen perusteella, esimerkiksi lisäravinteita, ettei niissä ole tuota B6-vitamiinin lisää. Okei, tämä tarvitsee tietää B6-vitamiinista. Kiitti, moi. Katson vielä oman päiväkirjan lähinnä. Tuossa tänään kävin Väessäen kotilihasta ostamassa paikallisesti hyvin eettisin periaatteen tuotettua elintarviketta, lihaa. Sinä huomasit, että Iltalehdessä mykkeily yllättää terveyshyödyt. 10 positiivista vaikutusta ja elävätkin pitempään mykkeilevät ihmiset, vaikka siinä tutkimuksessa oli yritetty huomioida sekoittavia tekijöitä. Toki tämmöisessä ei pysty niitä sekoittavia tekijöitä täysin hallitsemaan mitenkään, että syy-seurannassuus on epäselvä, mutta joka tapauksessa mökkeilevät on terveempiä. Mutta tähän suuntaan on tullut tutkimusta aiemmin. Itse asiassa mielenkiintoisempi maailmalla oli puutarhausta gardening. Sanalla tietysti siellä oli ne ihmiset, jotka harrasti puutarhausta, jaksoivat paremmin henkisesti ja myysisesti, olivat terveempiä. Ja tämä ei ollut riippuen muista tekijöistä. Esimerkiksi ne ihmisten tulotaso, niin siinä ne oli jaettu eri ryhmiin. Ja tämä oli kaikesta muusta riippumaton tekijä. Jos harrasti puutarhahoitoa, niin ihmiset olivat terveempiä, onnellisempia. Ja tällä on kytkentä varmasti tähän. Minä itsekin olen puhunut ja tullut minullekin vähän myöhään tietoon. Liittyy ihan meidän jopa lihaskunnon kehitykseen. Meillä alalaajien lihakset usein jäävät jälkeen ja itsekin paljon tein kaikkea myystä työtä, moottorisaalia ja muuta, mutta
ei mulle tullut mitään isoja jalkalihaksia, eikä erityistä maksimivoimaa. Toki siinä mystätyä tehdessä kestävyys kasvaa, jaksaa tehdä sitä kyseistä työtä, mutta ne lihakset saattaa siihen myysiseen työhön nähdä etenkin alaraajoissa, johon katsoo miestuunareita, jäädä hyvinkin huonoksi. Ne housut ei pysy jalassa sen takia, kun ei ole perselihaksia. Ei se mitään vyön puutetta ole. No, yksi tässä on tärkeää on tämä tuntoaisti jalkapohjista, että sitä aivoista menee sitä sensorista feedbackia, jotta aivot tietää, että alarajat on olemassa ja lähettävät sinne myös signaalia toiseen suuntaan. Nimittäin, jos lihaksestakin häviää hermotus, niin se lihas surkastuu. Eli nyt kesällä kannattaa ehdottomasti ottaa välillä kengät pois. Tässä minä vähän nössöilin ja on tuollainen avojalkakenkä, niin kuin kelistä näkyy, niin olisi tuossa kivien päällä kyllä ihan avojalankin pärjännyt. Mutta tuon olen kokenut itsekin, että tuolla on yllättävän tärkeä merkitys, että ottaa välillä ne kengät pois ja kävelee avojaloin. Ja varmaan liittyy myös tähän puutarhauksen tai mökkeilyyn. Terveys hyötyi. Jotenkin on hyödyllistä, että ihminen on ihan fyysisesti käsillä ja jaloilla maan tai puuhun kosketuksessa. Jotenkin se tuntee omassakin voinnissa. Tänään vähän sateinen päivä, joten välipäivää mökin remontista. Olen sinne uutta hellaa muurailu. Tietenkin minun pitää aina kaikki tehdä itse, niin tietysti tämä hella-projektikin. Jotenkin tulee viilis, jos minä ostan valmiina, niin mulla itselle tulee siis viilis, että minä en varmaan sitten osaa tuota tehdä. Minulla on vähän pakko mieleen aina kaikista asioista ymmärtää, miten ne toimii. Jos sitten osaat tehdä, niin viime aikoina minä olen perehtynyt tuohon, mitenkä uunia muurataan. Okei. Tältä päivältä. Moikka!